laapotti moro. Nyt tähän kolmen juuston lämpöiset leivät ja samalla vähän käytetään viikonlopusta jääneitä aineksia pois, niin ei tarvi roskia heittää. Ja aloitetaan tota jauhelihamassasta. Ja tota, niin kuin sanottu, niin käytetään vähän aineksia, mitä on tuonne jäänyt, niin laitetaan vähän tota salsaa mitä jäi. Sitten laitetaan vähän crème fraîchea. Sitten tota, niin kuin näkyy, niin on vähän lämmös kuivahtanut nämä meitin sipulit, niin koitetaan ottaa näistä talteen, mitä on otettavissa. Kuivimmat pätkät otetaan tuosta pois. Kyllä näissä vielä ihan syötävää on. Kannattaa melkein jääkaapissa pitää tämmöiset sipulihommat. Nää kyllä kuivuu. Kuivuu tuossa pöydällä ollessa. Hakataan tuosta vähän sipulia. Käytetään loput salaattiin sitten, mutta tota, otetaan tuosta vähän se tota, vihreästä osaa tuonne sekaan. Noin. Sitten katsotaan ja toivotaan, että meillä on joku sortin korppujauhoja vielä jäljellä. Tohtos nyt on ainakin jämät vielä tuossa pankoon, pannaan nyt ne. Ja. Sitten mulla on täällä vielä maustessa, jos täällä oli valkosipulijauhetta, sipulijauhetta, mitä liian. Niin painetaan nämä kaikki tonne, päästään niistä eroon. Sitten totta, tuossa ei ollut suolaa tuossa meidän seoksessa, niin pannaan suolaa. Aika reippaasti saa laittaa tuollaiseen lihamäärään. Laitetaan tuossa vielä vähän Worcesterin kastiketta, kun sitä nyt sattuu tuossa olla. Alright. Näköjään ei ole korppujauhoja enempää, eli nyt on pakko yrittää selvitä. Toivottavasti se nyt ei ole kauhean märkää. No, se selviää ihan kohta. Ei muuta kuin pannaan näpit tänne sekaan. Jaha, tää onkin vähän jäinen vielä kesken. No joo, kyllä se sieltä tulee. Ei muuta kuin pannaan sörsselit hyvin sekaisin. Ei saatana, kun jäätyy kädet. On vähän kylmä. Annetaan sen hetken siinä sulaa ja turvata nuo jauhat ja muuta, niin kohta jatkellaan. No niin, homma jatkuu. Ja nyt sillä aikaa, kun meikäläinen tuossa otteli, että tää sulaa vähän tää liha ja muuta, niin tulikin idea. Nyt ei ruvetakaan räpläämään eikä tekemään mitään leipä kerrallaan hommia, vaan tehdään yksi oikein kunnon jättileipä. Ja tota, katsotaan nyt, olisiko tää jo sen verran. No nyt alkaa olla. Saadaan kaikki sekaisin. Tässä on tavallaan vähän sekin, siitäkin tuli ajatus, että tää on nyt sen verran märkää ja pehmeä, että ei jaksa ruveta taiteilemaan tästä yksittäisiin pihviin, niin tota, nyt tehdään tämmönen homma, että painetaan toi puoliksi, tai jopa ihan vähän enemmän laitetaan tänne alapuolelle. Ja katsotaan, jos saataisiin suoraan tuohon pannulle tehtyä sellainen tasainen hyvä lätty. Mielellään niin, että se tulisi vähän tonne yli tai ylös, koska tota, jauheliha kutistuu tuossa, kun sitä paistaa. Niin siitä ei tule ihan hirveän pian sitten. Tai
pia, mut siis se kyllä on nyt. Okay. Tämähän siis kannattaa tehdä, kun tää on kylmä tää pannu, ei silloin kun on kuuma pannu. Alright. Mulla on nyt jo paha fiilis, että tää... Sit kun tätä ruvetaan kääntelemään, niin tästä ei tule hevosen persettä, mut ei se mitään haittaa. Okei. Okay. Elikkä nyt tehdään kun tehdään kolmen juuston leipä, niin... Meillä on koskenlaskijaa, tää on jotain uutta, leppä savuu näköjään. Täytyy menee testiin. Sit on ihan perustopos cheddaria. Ja sit on vähän mozzarellaa. Mutta nyt on tarkoitus tosen väli tiputtaa toi koskenlaskija. Jesus, tää on välillä kyllä. Kun ei näe mitään ja tuolla se sauma. Koko jorma tonne ton pihvin sisään. Kyllä vähän paloiksi, niin se sulaakin paremmin. Tuo voisi vaikka koko pötkön työtää tuohon keskelle, mutta se ei ehkä sula siinä kauhean helposti. Niin katsotaan, saatais tuonne mahdollisimman vähän niin kuin joka puolelle. Tuohon vielä yksi noin. Sitten lyö tuo loppu lihamassa siihen päälle. Tää on vähän taas taiteilua nyt, mutta eiköhän tästä ihan hyvä tuu. Tosi jäisiin kohtiin vieläkin, tuolta on vähän inhottava nyt käsitellä, mutta ja nyt nää on saatava nämä reunat täältä tiiviiksi, ettei nää juustot tursua ulos. Otetaan vähän, kastellaan vielä käsiin ja vähän katsotaan, että noin tulee tiiviiksi noin kaikki. Yleensä sieltä sit tursuaa jostain kuitenkin, että ei se nyt on maailmanloppu, mutta alright. Laitetaan se tuohon levylle ja... Ja laitetaan pienelle lämmölle. Vähän reilu puoleen lämpöä toi sydämi, niin ei polteta sitä. Annetaan sen nyt ihan rauhassa siinä tulla pikkuhiljaa ja sillä aikaa voitais tehdään pikku tommonen lisukesalaatti hässäkkä. Niin sipaliin. Viikonlopusta, meinasin jo kirjoittaa, että kun ei ole mitään järkevää öljyä, mitä tuohon laittaa, niin viikonlopusta oliiveita jäljellä. Tässä on hyvä oliiviöljy, niin painetaan pieni oliiviöljy tonne sekaan. Ja vähän limemehua. Puolikas nyt ainakin. Laitetaan kokonaan, tuntuu olevan sen verran kuiva kurppa, että...
kaikki. Sit mulla on vähän tossa erittäin loistavia, nyt on tuolla kaupoissa ja halvalla, niin ainakin Henkko tykkään, kun on tämmösiä pieniä ja vähän jopa vielä raakoja, kirpsakoita tomaatteja, eikä maksa paljon tai joku euron tää pötkylä, niin heitellään vähän tomaattia tonne sekaan, vähän jätetään iltapalaa tuohon. All right, vähän pyöritellään, laitetaan vähän suolaa, vähän sokeria vielä. Pien suola. Ja oikeastaan voidaan laittaa tota meidän hyvää hunajaa, kun sitä nyt tossa on. Eli periaatteessa ihan tommonen perusvinegretti, mihin tulee siis perusmäärät on semmonen, että 1:3, eli öljyä 3 ja happoa 1 ja sit vähän suolaa pippuriin ja makeutta maun mukaan. Maailman simppelein juttu. No just sopivasti vähän mustapippurin jämää vielä tuo. Noin saadaan sekin jengiin ja pannaan vähän sekaisin ja tonne jääkaappiin maustumaan. Nyt voidaan tässä vaiheessa sitten lyödä sinne ensimmäinen kerros juustoa. Koko pussi. Ei haittaa yhtään, vaan vastoin. Nyt on tarkoitus, että se menee tuonne leipien väliin. Niin se siitä tulee tiukka hyvä paketti sitten. Ja yritetään myös saada tuonne reunoille asti. Mikä ei ole niin keljuu, kun syödä tuommoista lämmin voileipää, joka on palannut sieltä sivuun silleen, että se on kovaa ja repii kitalain rikkimiä. Veikkaan, että joka ikisellä on kokemusta tästä. No niin, nyt siellä on juustokerros ja nyt vaan odotellaan, että toi liha rupeaa tulee tosta. Vähän rupeaa kiehuu ja pöhisee tää meidän torttu täällä pikkuhiljaa. Otetaan tosta vähän, kaadetaan noit nesteet pois tuolta. Ja annetaan sen vielä olla. Se saa nyt tossa kypsyä jonkun aikaa, että no niin, just tuossa hokasin. Meinasin ruveta tällä flippailemaan ja kääntelemään. Rupesin miettimään tässä, että olisiko kuitenkin järkevämpi vaan pyöräyttää tuohon pellille ja panna uuniin se ruskettuun. Tässä nimittäin voi käydä hullusti, jos mie lähetä tästä. Vai käykö? No, tuleepa ainakin kontenttiin, jos nämä menee pitkiä poikia, kädet palaa ja katsotaan vittu kuinka käy tuo. Kyllä tulee, kun tuon saatanan nestettä tulee niin perkeleesti. Alright, here goes nothing. Vittu palaa sormet ja kaikki perkeleitä meinas jo kaatuu tosta. Kuma. Ja takasin. Oho, rigged! Uhuh, siinä elettiin jo niinku hengen karvan lähön edessä. Vittu sentään, ui. Alright, ei muuta kuin sinne ja tehdään sitten pannulla, niin ei tarvitse tota peltiin ruveta sotkea eikä oottelee mitään uunijuttuja. Huhhuh. Se oli kyllä lähelle, ettei se lipsahtanut kädestä. No, vähän jännityselämä. Hän saa nyt periaatteessa melkein lähestulkoon kypsäksi tässä vetää, että ei jää tuo luuni sitten raakse. Sitä aletaan taas jännittää. Nyt täytyy tehdä uudestaan tämä sama,
sama kikka. Heittää se ympäri ja sit saadaan vielä tohon noin. Katsotaan kuinka käy. Huppista. Oh yeah, niin kuin näkyy, niin on aika hyvän näköinen. Ei ole vieläkään tullut juusto ulos. Nyt kuten saisi jotenkin... Alright, no niin, ja vittu sieltä tuli samalla kaikki juustot. Voi helvetin perse. Suotana, ja nyt tää hajoo koko torttu. Menkää sut takas. Noni, jees. Pikkusen meinaa nyt ruveta tuot tulee meidän soosi tulos, mutta ei se nyt haittaa, ei sille voi minkään. Jos ne tulee tuolla uunissa, niin sitten ne tulee. Okei, sitten seuraava kerros juusto, eli mozzarella. Mä tykkään käyttää tätä riitanherkun mozzarellaa, kun tää on tällaista kuivaa. Ei tuu turhaa sitä nestettä siihen ruokaan niin helvetisti. Pannaan tosta kaikki mozzarellat. Tehdään nyt kokee kunnon vittu jättiläinen tästä, kun ruvettiin tekemään. Oh Rick, se on siinä ja ei muuta kuin uunia ja katsellaan, kun on valmista. No niin, sit maistellaan vähän laapotin iltapalaleipää. En tiedä, paljon painaa. Aika paljon ja vähän päälle. Ja niin, kolmen juuston leipä, missä on siis cheddarin pohjilla sisällä koskenlaskijaa ja päällä mozzarellaa. Ja lihassa oli kaiken maailman härpäkkeitä ja sörseleitä. Alright, noin. Varmaan se jännin kohta. Elikkä leikataan tää poika puoliksi ja katsotaan, minkä näköinen tää on sisältä. Ja sitten oli tää vähän salaattihässäkkää tässä päällä. Ei muuta kuin pannaan tosta vaan. Toivotaan ensinnäkin tietysti, että tää olisi kypsä sisältä. Se nyt on se ensimmäinen asia. Ainakin tässä oli juustot pysynyt tuolla sisällä mukavasti, koska ne ei ollut tuonne uuniin eikä mihinkään valunut. Katsotaan, mitenkäs me saataisiin tää nyt pyöräytettyä. Silleen, että työkin näette. Tommonen se on nyt sieltä sisältä sitten. Kiva, kun ei itse näe ollenkaan. No joo, tommosia juustovimppejä näyttäisi olevan ja ihan on kypsää, läpikypsää näyttäisi olevan. Ei mennytkään tosta ihan läpi. Noin. Aika hyvän näköinen tötterö. Alright. Sit on kai maiston aika niin sanotusti. Otetaan tosta vähän tomaattia, missä oli täällä vähän vinaigrettiä, vähän oli limemehua ja öljyä ja sokeria ja suolaa ja pippuria. Ihanan raikas. Alright. Leikataan vielä tosta kertaalleen poikki, niin päästään tuolta maistaa tuolta oikein herkun kohdasta, niin ei tarvi noita tässä videolla noita kuivia reunoja nyt syyä. Aika hyvin pysyy paketti kasassa, täytyy sanoa. Hieman olen jopa yllättynyt, koska se oli kuitenkin vähän märkä se taikina. Ja ehkä täytyy sanoa, että en ehkä suosittele kotona tekemään tuolla viisiin, niin kuin minä, että rupeaa siinä pannulla sitä pyörittelemään ja muuta. Siinä voi käydä oikeasti huonosti.
ainakin lämpökypsää, kun on kuumaa. Joo. Katsotaan nyt, kun olisi kiva päästä vähän tuota maistaa tuota koskenlaskijaakin tuolla. No nyt on kunnon möhkäle. Onpas mukava miellyttävä savumaku tuossa koskenlaskijassa. Nyt täytyy kyllä sanoa, olin aika varma, että se ei tuu se maku tuolta kaiken tämän sisältä, mutta hyvin tuli pian savumaku. Ihan loistava. Joo. Mä olin aika varma, että joku tässä menee niin kuin pipareiksi, mutta tää onnistui kyllä yllättävän hyvin. Ei hajonnut, ei levinnyt, pysy juustot sisällä. Hän meni sit sinne. Pysy juustot sisällä ja on kypsää ja kaikki on niin kuin viimeisen päälle. Eikä ole paskan makuneenkaan. All right. Lapotti kiittää ja puittaa taas tältä erää. Ees kertaa.